aletaan sisustamaan tämä meidän seikkailupuiston päärakennus. Minä siis rakastan yli kaiken sisustamista ja käsillä tekemistä, joten tää on meikäläisen lempparihommaa. Meidän rakennusprojektin yhteistyökumppanina toimii Kemijärven K-Rauta, eli sieltä löydettiin täydelliset puutavarat meidän tähän projektiin. Ja onneksi kerettiin ennen talven tuloa, koska olisi ollut muuten vähän ongelmallista tämä kaikki. Mutta siis, minä kerron vähän tätä minun visiota, mitä minä olen ajatellut. Eli tarkoitus on, että asiakkaat pystyy pukemaan valjat tällä sisällä. Ja minut tuntien, minä en halua mitään perinteistä penkkiä tänne, vaan tämmöisen coolin muotoilun penkin. Totta kai tästä samasta vanerista pitää tehdä myös hyllyt tonne, koska minä jotenkin on nyt ihastunut tähän tämmöiseen muotoiluun. Ja jatkossa on tulossa vielä kaikkea muutakin siistiä lisää, joten pistäpä meidän tiliseurantaan, niin tuut näkemään, mitä kaikkea me keksin tänne meidän seikkailupuiston päärakennukseen.